tän näin matalaa? No en tiedä. Se on muuten makea haaste. En mä taju miten tää näin matalaa. Vähän kun on siistit nuo aita ovet. Katoha. On. Oh. Niin tuntuis olevan. Pyy. Pieni kuu. Ja on joku. Juu. Aha. Niin varmaa. Ai niin, ne oli ainoat sisäänkäynnit noin, missä oli tavara. Mä oon jostain tuolla toisen puolen loo, mut eka. Mä oon katu. Se on katsottava tuolla. Joo, ei paha reitti. On muuta. Oho! Ai nyt mä vastaan Josi. Välkkiykset se punainen valo? Joo. Joo, joo tuo yläkulma. Mikä tuo kyllä? Ai jaa. Täällä alhaallakin on kaikennäköistä vanhaa. Lain nojalla rauhoitettu luonnonsuojelu on. On muuten vanha kyllä. On muuta siisti. Ja ei taas... oo ihan tuore. Saako tekstin näkyä? Ja sit saa. Tästä tulee ehkä tämmönen erilainen video nyt. Jännä nähdä miltä näyttää sit tälleen kun käsi kävelee. Onko, no kyllä, meneekö samaa reittiä vai? Kyllä tässä pääsee. Mut pitäisikö se reki kuva? Täällä on alkaa vielä siitä. Joo. Tuo vanhoja ikkunapokia vissi. Juu. Tuossa oli toi sähköpolappokin. Tai puhelin. Sitten on jotain pulloja. Juu. Ja supin monttuja. Joo. Tää on kyllä mahtavan koko. Ei me ei. Joo, en kyllä muista koskaan tuommoista kuusta. Eli niin tuolla on joku lato vissiin kanssa. Juu. Ja toi oli se maakellari ilmeisesti. Pikkusen lisää valoa. Niin toi on varmaan kiinni. Kaipais tää. Meinaa mun värkillä tulla kuva. Joo. Joo, ei. Liian pimeä. Niin.
Joo, tässähän oli kans tällainen kyltti. Luonnonsuojelualue. Tähän on peltikatto laitettu näkyy. Tuolla on kans joku maatalouskone näkyy tuo kiveä vasta. En tiedä, pitäisikö ihan sieltäkin kierrellä sitten. Vai pystyykö tuot kellariin? Sitä ei vissiin näe tosta. Onko se tältä puolella ollut käynyt? On. Näyttää kyllä vähän. Kato, tossa on joku hieno pytty. Niin onkin joo. Onks terva? On. Tervat jäljellä. Joo. Pakko ottaa tuon taustavaloon kiinni. Joo. Onks toi sähkökaapeli tossa? On se missä? Oh. Aika vanha. Oh. On muuten tonnekin kaiveltu. Myllärit on ollut asia. Ai toikin on ollut pressulla toi. Niin joo. Ja nyt jo noin huonossa kunnossa. No, saa sitä ainakin ikkunakuva. Osoittaako tuo kamera muuten miten niinku, ettei se niinku taivaaseen, kun mä en katso. No nyt se on aika ylös kyllä. Niin, että pitäisikö se olla vähän kääntää? Varmaan tolleen. Jäikö se? Jos sulla on niinku pää suorasti, nyt se on niinku, no se on kyllä vieläkin vähän ylöspäin. Ai joo, minkähän näköistä settiä tossa? Tai sit sun pitää ottaa tuota pantaa niinku alemmas vaan. Vedä. Tohon. Joo. Nyt se näyttää niinku pikkasen tälleen. Joo, näin. Juu. Se olisi varmaan hyvä. Eli vähän niinku katselusuuntaan. Sen olisi saanut sen livekuvan niinku tähän näin. Ai jaa. Joo. Mut nyt jäi tekemättä se. Tää on vähän tällaista harjoittelua. Juu. Joo, pitää se katsoa mitä ne on. No tänne päin kenallaan tää. Niin. Täällä on sähkökaapelin päät. No on. Jännä, että se on päässyt romahtaa, kun se on kuitenkin ollut peitettynä. Täällä on tosi vanhaa tavaraa. Oh. Katsotaan, nähdäänkö me puutikkaat. Ja onhan siellä ollut vaikka mitä näkyy tavaraa tuo sisällä, mutta ei niitä pääse. Niinpä. Nyt pääse kattoo. Tää olisi ollut kyllä ihan ehdottomasti semmonen pelastettava kohde pitänyt olla aikoinaan. Niinpä. Heinäseipäitä muutama siinä. Juu. Pitäisikö se tonne ovelle mennä kattoo? Voi sitä yrittää. Yllättävän vähän hyttysiäkin. No joo. Je. On nyt sinänsä niinku tilanteet. Niin. Muutama pääs kyllä tonne päälle.
Niin jo. Pieni kuusikin jo kasvaa tässä. Joo. Olisi kyllä mielenkiintoinen varmasti nää sisältä. Missä kautta? Oho. No, Myllärit on luo. Täällä ei ole vissiin kotvaa käyty. Ei vitsi. Siinä on puoli metriä maata tossa. Pikkasen myllä. Aika hurja ilmeisesti. Ei vitsi. Se on tuolla rautalankaa on vaan tuossa. Mutta ei ole kukaan käynyt hetkeä. Niin kuin toi hauki on sisällä. Ai saatana, pistä. Tota, välkkyykö siinä vielä se? Juu. Hyvä. Tota. Pitäisikö ottaa joku kuva ja... Piru hienoa kuvia saa ilman noita ressuja, mutta hyvähän se, että ne on kyllä, mutta... Tässä mä olin kaivamassa lamppu. Lamppuja. Hansko ei on nyt kun mä otin mopokorjauksen viimeksi. Joo. Ne meni siihen. PV:n kone se partsilla ja väli purkaa sitä. Joo, siinä on käytössä. Jääkö se mulle kokeiltavaksi tää projekti? Niin. Montako se tulee vastaan? Niin. Joku pistää kyllä tuo. Joo. Kintus. Varmaan nokkuu. Kyllä tää nyt alkaa olla näitä ikikoja. Onks tää oikeesti ainut käynti tonne? Kun toi tuntuu, että on ollut tossa ikuisuuden tuo rautalankikin. Et miten se on? No ei tuo mun mielestä toiseen puolelle oveen näkyy. Yksi ikkuna siellä on. Tuppas säkin kattoo. Ne on noit pullojakin kantanut. Kato. Kato miten tää on laitettu. Et tästä sitä ei saa. Mitä? Kaksosainen ovi. Niin. Vieläpä. Niin, että toi pitäis pyöräyttää tosta auki toi lanka. Juu, ei siellä varmaan käyty. Ziljoonaa vuoteen. Ei oo. Eiks toi tosta auki? Tossahan toi. Ei kun siitähän se onkin, no niin oo. Mä olin jo, että tuolta. Tuota alapuolta ei oo avattu kotvaa. Tuleeko asiat monta lepakkoa silmiin? En tiedä. Hello! Creepy. Tää on päin. Oi. Kato mikä piipa. Mm. Niin se on ollut sellainen. Tuolla nyt, niin on. Joku pure. Joo. Aukeeks tää alempi? Se tuo lasipullo marahtu. Ei. Ei auke. Ei se aukee vaikka ton tapiottaa.
astiat ja kaikki. Niin on muuten. Tota. Pitäisikö se käydä kattoo? Kyllä se varmaan nyt pitää kerralla päästä täällä. Katsotaan, jos tällä kertaa saa levikset repee. Ai tää on sortunut jo tuoltakin. Katsos, siinä on kirveä varsin. Mä otan vielä sen toisen valon, kun muistaakseni tässä GoProssa on aika huono tuo. Joo. Et se ei niinku pimeys kuvaa. Otetaan tähän jytky täältä. Mikäs Vosvallin lehti? Oikeastaan nauhoittaako se vielä? Joo. Joo. 67. Kato, siinkin on hattu. Niin on. Nurkka on vähän irvistänyt. Siinä on kirveet. Joo. Suomen kumi on siinä. Joo. Suksia. Niin on. Siinä on vähän musta syl. Savutupa tää on. Juu. Kato noita lankkuja. Juu. Mitä toi on tuolla? En tiedä. Onko se joku muovitus? Siinä on eläimen luu siinä sun jalan vieressä. Tää? Eikä oo? Tossa. Niin joo, toi. Täällä on valoa kuitenkin seinä. Mun mielestä tossa on vielä joku savun tuoksukin kuule. Joo. Täällä on rukki. Oho. Oho. Katos vaan. Niin saakin. Tossa on toi sulle. Mä koitan toisella ottaa vähän itsekin kuvia. Joo. Mä huomasin ainakin, että mulla ei kyllä valo. Ai ei, joo. Hö. Sen verran hämää. Hyi, hyttyne. Älä! Mä tuun ihan just, täällä on hienoja purkkeja kuule. No huhhuh. Onpa hieno. Niin joo, kotka. Sitten tuolla. Jeesus on minun kanssani. Käännäpä sitä valoa vähän. Joo. Joo. Muutama nappi. Mikä nappi? Ai niin, noita... Lattialla on nappi.
Niitä on muuten monessa paikkaa ollut. Oho. Kyllä tuo kuisti näyttää, että se olisi tämä talo. No, tulee nyt vähän erilaisia kuvia, kun joutuu pitää valoipaa. Minusta tästä tulee aika erilainen videokin, jos tämä julkaistaan. Tässä samalla niinku kuvataan valokuvia niin. Ja... Making of. Niin, making of. Se on ihan hyvä välillä kokeilla muutakin. Tosi hienoja mun mielestä kuvia on kyllä saanut muutamasta. Jos sä haluat, niin tällä saa kato sit niinku tasaisemman valo ja parempia kuvia. No, kyllä näihin saa laitettu vähän valoisuutta. Kato. Tää saa ihan sikahienoja kuvia täältä. Joo. Pölyinen lampu. Kaikki on vähän pöllähtänyt ilmeisesti, kun toi joo. Katto on osittain tullut sisään. Tuossa on roikkuu pöly. Onko huono vai hyvä? Ei, nyt on hyvä. On siinä aika monen kattoparkku tässä. Tää kannu oli myös tosi hieno. Oho. Juu. Ja toi pöly siinä niin saa aika mielenkiintoisia kuvia. Oho. Täällä on leipälapio. Juu. Eli Hytösen kanssa kuvaillaan tuonne Instagramin puolelle, että siellä voitte käydä tutustua kuviin sitten. Ja Hytönen perusti oman YouTube-kanava, niin sieltä löytyy mun sivulta linkki sinne. Metsäautoja, ainakin näin aluksi on siellä. Mikäs täällä on? Eikö tuo 1008? Mikä se on? Vitsi, mä en saa selvää. Onko se... Voiko siinä olla pito? Nauhoittaako se vielä? Joo. Joo. Mitä oli jos... Joo, sieltä täytyy vähän kuvia lisää ottaa. Vatsen. Niin. Muskat. Tyttöjen liivejä 335 markkaa. Hyvinkään jälkinen tehdas kenkälaatikko siellä. Joo. Ja sitten, eikö tää ole tällainen tarjoilu? On joo. Mikäs tee on? Kato kakkumuotti. Onks tääkin kakkumuotti? Taitaa se olla. Niin varmaan. Sitten mä en, se olikin sokeri toi toinen. Joo. Taas käännäpä sitä valoa poispäin. Vielä vähän. Se antaa semmoisen huonon valon. Joo.
Joo. Haluatko tän kaa jostain ottaa sen? Ei tarvi vielä olla. Mikä tää on, joku keittiötölkki. Sit siinä on toi. Sano, mites päin tota valoa vai onko? Aika hyvä nyt. Saa selvä. Siinä on vissiin nimi nimeä. Joo. Mikäs tää rasi oli tässä? Ajaa Nokia. Nokia, joo. Hiljaisuus on aika vallitseva tekijä. Tuo juokseva parafiini. Joo. Siellä on vihdatkin tuolla seinällä, mutta täällä ei oikein riitä valo. Joo. Mut tosi mielenkiintoinen. Oho. Ja aito savupirtti. Savutupa. Joo. Miten se nyt sanotaan? Hui. Suomalainen 67. Lehti. Siinä on basementti, mutta Nyt ehkä skipataan. Kellari. Ai joo, tuossa. Mä menen jo ulkopuolelle. Joo. Täällä kulmalla oli kaivo. Vanha kivikaivo. Mut se on... Sitä on kyllä täytetty joo. Se on ihan hyvä niin. Ei kukaan sorru. En tiedä, käydäänkö me vielä jotain näitä kattoa. Kyllä tossa vois käydä kääntyä. Tosta voisi ottaa yhden poikittaisen kuvan. Joo. Vaikkapa videoaloituskuva. Mm.
vuosilukuja ei ole missään näkynyt. Ei. Tossa ei ole vissiin muutamaa vuotta käyty sisällä, kun katsoo tuota sakkeliin. Niin jos on kierretty, niin... Joo. No ei tosiaan ole käyty täällä muutamaa vuotta. No ei ole kyllä vuotta. Siinä on peltikatto kyllä. Olisi ollut jännä nähdä, että miltä tämmönen näyttää, mutta... Niin. Sisältä. Siinä on kans myllärit käynyt siellä alla. Tossa on tää on aidattua. Tää alue on ollut aikoinaan, niin on kiertänyt varmaan tän pihapiirin. Siinä on jäänyt sammaa katolla. On. Näkisikö? Ai se oli vissiin parma. Mä et astuiks mä johonkin jamparin pesään. Joo. Okei. Pitää me lopetella tää video tähän. Joo, kiitos, että katsoitte ja tää oli vähän erilainen video tällä kertaa ja katsotaan minkälainen on seuraava video sitten. Se on morjesta.